kentällä. Meidän pitää pushaa tässä keskellä. Oma optio on tuota kentillä. Ja se, mä et oo suojalla. Ei, no omia, mitkä puskee kontin takia. Puskataan mekin. Mennään tuon kyljään, tuon suojaan, tuon tuon neulun pitkin. Meso. Ei, puskee tästä suoraan kesket läpi. Tos on nimittäin, näkyy tossa suojalla. Pitäkää tohon suuntaan. Sieltä tuli kuulaa. Joo. Mä sain sit tulee kans. Mä sain sit kuusi ja kolme. Ei näitä ole. Mitäs mulla tulee mitään tuolla? Minä valitkaan. Yritän nähdä, mistä vitus. Mikä sisältä pihalla tilanne? Oota, mä kuulta kuskaan. Yks meni välissä. Ei saa mä kuskaan. Pihalle. Oma vai vihalle? Oma. Okei. Okay. Se on siksi tyyli. Ei näytä. Ei kai täs. Oota me koko äsken. Tässä juuri. Tippu vissiin tos suojas pois. Tiputettu. Halli tyhjä! Pyry! Tyhjä! Hei, tuossa oven takaa varmaan. Tässä kato. Näkyykö? Pyry, johtaa meidät tuolta tieltä. Tuo mettäs, hei! Mettäs. Tuo
näin sen. Vittu sulla on tarvinnut. Pyry, tuu. Tee betonin palkin takana. Suojaa. Tippu. Ha? Just kävele sinne nyt. Toi tippunu. Miksi sä menee sinne? Autollensa. Joo. Vittu oli nätti, heittolaukas kaveria suoraan ohi. Pikku mettää, kumpujen taakke, keltainen! Mennä perään. Vittu sama aika. Pikku likku. Ei edä mokaa. Mistä ne ampu? Aikakaa sisäpihaa. Ei näy. Hallin päädys. Hallin päädys näkyy. Sisäpihan liikkuu. Ha? Ai, se ikkeri ei enää muuta. Sisäpihan liikkuu. Missä päin? Keskimmäistä suojelua. Ja hallin päädys. Vesta lähdetään pelloon. Mikä se mettäsen tilanne? Siinä on pari omaa menee tuonne mun mielestä. Se on pidemmä. Onks jokinen mies? Puskakaa te jätket tohon suuntaan. Pitäkää ne tossa sisäpihaa, me koukataan selkeä. Missä? Eikö mä sanon, että menette tänne? Onks Tommi tos suunnas ketä? Ampuu tänne. Tos suunnas. En tiedä, onks siellä suoraan oikealla. Okei, jos me peli otte puitteet suojaa, niin sai sen juosta sen tohon. Niin... Joni ammuttiin tossa suoraan. Joo, mä näen ton kaverin nyt tossa. Mä yritän juosta. Mulle ku pistoli. Mä kokeilen kans. Mä tuun mukaan. Mä tuun mukaan. Mennä kolmosella. Kos. Kaks, kolme, nyt! Lipas! Tossa on se yks makuultee. Kontti päädys luultavasti enemmän. Onko se joka makaa? Ei oo. Ja mielestäni siihen osui, mutta... Thank you.
tuosema. Joo. Ai siinähän. Oma tuohon välikatolla. Mä pusken. Hello. Perkele. Mutta ainakin kantaa sinne asti. Ja jätkät luokse aika nopeasti. No jotka tossa sisällä. Thank you.
mä tykkään poltakesta. Koko ajan katon tota. Juokset vaan! Mukaan ota osumaan. Paikan vaihto, huomasin. Tänne, siellä on puusilla jo. Lähdetään ryhdä, mennään tuolla. Iso baari tuolla. Mä et saisi sen mulkun sieltä pois. Voitko sä lainaa ensi peli? Hä? Voitko sä lainaa ensi peli kaasun? Joo. Hikkinen.
missä kontakti? Mikko! Mikko! Kakkonen katsottu. Ei mitä hajuu. Kyllä kakkoset on. Jimi, onks sun pitlaa? Tuo tänne ja nopeesti. Tämä on kakkoset. Kakkonen tää punainen pitää olla se. Thank you.